Täällä on myös kysytty, mitä haaveita, unelmia ja toiveita teillä on lähitulevaisuudelle? Ehkä sellainen haave, että saa haaveilla mahdollisimman paljon. Saa haaveilla, että pysyttäisiin terveenä, että itse ja läheiset sais pysyä terveenä, niin se on todella suuri arvo elämässä. Tämän illan aikana suomalaiset ovat lähettäneet myös teille paljon terveisiä, niin minkälaisia terveisiä te haluaisitte lähettää suomalaisille? Vähän sen tapaisia, että luottakaa itseenne, luottakaa läheisiinne, niiden kanssa, joiden kanssa olette tekemisissä, koska se luottamus on kuitenkin äärettömän tärkeä asia. Ja se lähtee ihan siitä, että itseensä luottaa. Det är viktigt att man litar på sig själv, konstaterar president. Och också litar på dem som är nära. Och på presidenten också. Toki presidenttiin pitää myös luottaa. Minkälaisia terveisiä te lähettäisitte? No hyvin samansuuntaisia ja mieleen nousee myöskin jälleen kerran kenraali Adolf Ehrnroothin sanat, että Suomi on hyvä maa, paras meille suomalaisille ja sen paras puolustaja Suomi oma kansa. Et on hienoa, että meillä on maanpuolustustahtoa myöskin nuorisossa. Se on tosi arvokas asia. Kiitos siitä kaikille. Tack president Niinistö. Tack så mycket. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Oikein hyvää illan jatkoa. Samoin teille.